Valtakunnan metsien inventointi, VMI, on metsien seurantajärjestelmä, joka tuottaa tietoa puuston määrästä, puuston kasvusta, metsien metsänhoidollisesta tilasta, tuhoista ja luonnon monimuotoisuudesta. Tietoa käytetään muun muassa metsäohjelmien suunnitteluun ja seurantaan, kasvihuonekaasujen raportointiin, investointien suunnitteluun ja tulevien hakkuumahdollisuuksien arviointiin. Ensimmäinen valtakunnan metsien inventointi toteutettiin 1920-luvulla. Menetelmänä oli linjoittainen arviointi, eli läpi maan kulkevilta linjoilta arvioitiin kaikki linjoilla vastaan tulevat metsikkökuviot. Arviointien tueksi tehtiin myös koealamittauksia. Nyt on menossa järjestyksessään 13 inventointi. Koealamittaukset ja tilastotieteellinen otanta ovat edelleen inventoinnin perusta. Mittaukset tehdään tarkalleen ennakkoon määrätyistä pisteistä, eli koealoista. Koealoista suuri osa on pysyviä, eli ne mitataan uudestaan 5 vuoden välein. Tämä edellyttää koealojen tarkkaa paikannusta satelliittipaikannuslaitteilla. Koealojen puut mitataan tarkasti määritettyjen ohjeiden mukaisesti. Puista kirjataan puulaji, läpimitta, latvusasema ja laatua kuvaava puuluokka. Osasta puista mitataan myös pituus, tuho ja eri puutavaralajien osuudet. Puuston kasvu saadaan peräkkäisten mittausten erotuksena, eli 5 vuoden välein tehtävien mittauksien erotuksena. Koealoilta mitataan myös kuollut puusto, sillä se on tärkeä monimuotoisuuden mittari. Koealojen metsiköistä mitataan yli 100 muuttujaa, jotka kuvaavat kasvupaikkaa, puustoa, tuhoja, tehtyjä toimenpiteitä ja tulevia metsänhoidollisia toimenpidetarpeita. Tietotarpeet ovat vuosikymmenien aikana kasvaneet. 1980-luvulla inventointiin tuli mukaan metsätuhojen arviointi, 1990-luvulla monimuotoisuuden arviointi ja 2000-luvulla hiilinielujen arviointi. Uusimpana asiana mukana on virkistyskäyttöön liittyvien asioiden huomioon. Keskeinen VMI:n kertoma tulos on, että puuston määrä on voimakkaasti lisääntynyt menneen 100 vuoden aikana. 1920-luvulla puuston määrä oli noin 1,4 miljardia kuutiometriä, nyt puustoa on lähes 2,5 miljardia kuutiometriä. Sekä männyn, kuusen että lehtipuuston määrä on voimakkaasti lisääntynyt. Lehtipuuston määrä on lähes kaksinkertaistunut 1970-luvun jälkeen. Puuston lisäys johtuu siitä, että 1970-luvulta lähtien kasvu on jatkuvasti ollut poistumaa, eli hakkuita ja puitten luontaista kuolemista selvästi suurempi. Metsien ikärakenteen kehitys on ollut hyvin erilainen Etelä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa. Etelä-Suomessa vanhojen metsien määrä on 1920-luvun jälkeen selvästi lisääntynyt, mutta tällä vuosituhannella hieman vähentynyt. Pohjois-Suomessa vanhat metsät vähenivät 1950-luvulla selvästi voimakkaiden uudistushakkuiden vuoksi. 2000-luvulla Pohjois-Suomessa vanhojen metsien määrä on vakiintunut suojelun ansiosta. Metsien seurantatietoa tarvitaan myös tulevaisuudessa, sillä globaalisti tarkastellen metsät ovat niukkeneva luonnonvara ja monimuotoisuuden tila huolettaa kaikkia. Seurantatavat ja mittausmenetelmät kehittyvät, mutta maastomittaukset tulevat pysymään inventoinnissa mukana myös jatkossa.